sitten tämän ydinryhmän kanssa tämmöinen vanha jatstandard vuodelta 1934, kun Sweet George Brown. Siihen perään sitten Heinähankotwist, mikä on kuttu varmasti pede-elokuvalta X-Panoni, joka on säveltänyt Otto Rommelille täällä. Kyllä. No. Se on semmoinen hauska kohta, se on kyllä tehty siitä sitten, että se lukuneelle tehty sopii. Mutta aloitetaan täällä Sweet George Brownilla. Thank you.
suurin osa viitta siihen alkuajan tuotantoa oli ukulelella sävelli. Ja Sean Harrisonilla oli aina muutama ukulele mukana tästä leikkuvasta ja kolmas kaahdinen ja Sean Lennonille. Ja selvästi niin voisi taas soittu kuulusta huomatta, että tämä sopii ukulelelle tosi hyvin. Tämäkin kappale asiassa on aloittu ihan perään. Kuulekkaan ja pärkäkään itse asiassa on kappale. Omaa lavi. Nyt tulee semmoinen ongelma sitten, että kuuletteko te sieltä, että voi nähdä. Tulee ainakin kiitos stereoa. Thank you.
vetäisi tämmöinen balanssikyykkiä. Ja käänsi näin, siinä kuului tuolta väitettyä. Käänsi tuolle, kuului tuolta väitettyä. Minä olen tämän ukulele orkesterin johtaja, mutta on myös balanssikyykkiä. Katsotaan, kuinka se toimii. Yksi, kaksi, kolme. Aplodit ovat